Anna kävelee sisään ruokakauppaan työntäen ostoskärryä. Tänään teen hyvää kotiruokaa. Ensin pitää vain selvitä kauppareissusta. Katsoo listaa. Kurkku 1 kappale, tomaattia, salaattia ja sitten lihaosasto. Anna poimii kurkun, tomaatteja ja tuoreen salaatin. Nämä riittävät salaattiin. Sitten lihojen vuoro. Hän kävelee lihaosastolle, jossa kauppias järjestelee hyllyjä. Hei, voinko auttaa? Kyllä kiitos. Tarvitsen 1 pakkauksen possua ja 2 pakettia broilerin jauhelihaa. Ole hyvä, tässä. Nämä ovat päivän tuoreimpia. Kiitos. Nyt on kaikki kasassa. Tästä tulee herkullinen illallinen. Anna hymyilee, työntää kärryn kohti kassaa. Näin päättyy kauppareissuni ja alkaa ruoanlaittohetki kotona.